Okei, moi kaikki ja tänään mä esittelen teille tän meidän tallialueen. Ja me voitais mennä ensin katsomaan, että miltä meidän kenttä näyttää. Eli kenttä näyttää tosiaan tältä. Siellä on ratsastamassa Ilona Murulla ja tuolla on Teemu ohjaamassa tuntia. Ja tässä mun vieressä on pihatto, tai ponipihatto. Ja tässä on Roffe, tuossa on Mandy ja täällä on Lilja. Pihaton vieressä on perustehuone ja täällä on satuloita. Yksi puuttuu, koska se on nyt vaan tuntikäytössä. Ja tässä on harjapakkeja ja kaikkea muuta. Ja tässä maan vastapäätä on pari tarhaa. Toisessa on Silver ja toisessa asustaa Stara. Sitten voitais mennä kattoo kahviota. Eli kahvioon menee tosiaan tämmöiset portaat. Ja tässä on vessa, joka on kylläkin vielä vähän kesken, mutta ei se haittaa. Täällä on kahvio ja siellä on myymässä Sara ja tässä on Iiris. Ja tuolla on kaikkia ruokia. Eli täältä näyttää kahvia. Sitten kun tullaan nää portaat alas, niin tässä vieressä on lisää tarhoja. Tässä on Sisu ja tuolla takatarhassa on Prinsessa. Ja tässä menee tämmöset pullut. Ja tässä on kanava. Ja noilla kanoilla ei ole nimiä. Pitäis mennä kattoo päätalli. Tässä on meidän toinen tallikoirista Bella. Ja tossa on Emmi. Tässä tallin sisällä on Oran karsina. Sitten kun mennään vähän eteenpäin, niin tässä on Thunderin karsina. Eli tosiaan Thunder on tämän tallin nimikaippa. Sitten tässä on Pinnin karsina. Ja täällä on Nikivan karsina. Kun tullaan taas ulos, niin tässä kahvion portaitten, tai tässä kahvion alla, on tämmönen autokatus, missä on auto. Tässä on vielä meidän toinen tallikoira Rolla. Ja siinä olikin meidän koko talli. Eli kiitos kun katsoit!